No morjesta vaan kaikille, se on Rapsu täällä. Tänään on tarkoitus näyttää meidän uusi koti teille, rakkaille katsojille. Ja tosiaan 2500 tilaa meni YouTubessa rikki. Tosi paljon kiitoksia. Tänään on mun synttärit ja tänään meni toi iso määrä rikki. Eli kiitos tosi paljon teille. Niin mä ajattelin nyt tämän kunniaksi tehdä tämän uuden kodin tourin teille. Eli käydään tää meidän uusi koti läpi tässä näin ja katsotaan vähän miltä täällä näyttää ja ei mitä lähdetään liikkeelle. Tossa vaikka eka tästä vessa. Mennään tänne kattoon. Valot päälle postaan. Elikkä ei nyt mikään ihmeellinen. Löytyy kaikki mitä vessasta tarvii käytännössä. Et siellä on suihkua ja vessaa ja peilikaappia täältä. Ja eipä nyt oikeastaan mitään ihmeellisempää. Meillä on aika iso vessa oikeastaan, että tällainen ihan toimiva ratkaisu. Mennään eteenpäin, ei jäädä tänne. No niin, ja sitten lähdetään tonne meidän olkkariin päin. Itse keittiö on tässä ekana. Mennään kattoo. Elikkä löytyy jääkaappi tästä heti. Sitten mikro löytyy. Sitten tiski alas. Uuni, hella, kaikki tarpeellinen. Ei mitään ihmeellisempää. Sitten on meidän kaunis keittiön pöytä täällä. Kuuspaikkainen, eipä siitäkään nyt. Mun mielestä aika siisti. Ja sitten seuraavaksi tosiaan täällä mun kodin kaunein asia, eli mun oma setupi. Tässä mä teen kaikki mun striimit ja mun videot editoin ja kaikki taika tapahtuu tässä. Eli mun kaksi näyttöä benkut on siinä rivissä kauniisti. Mä voisin nopeasti näyttää vähän mitä mulla on tässä. Eli eikä löytyy tästä tällainen Razerin Detector Chroma hiiri. Mukavat ledit löytyy, ei mitään ihmeellistä. Sitten mulla on tässä itse asiassa tämmönen myöskin Razerin mousebunge. Eli tää pitää ton hiiren koko ajan, tai hiiren johdon koko ajan ilmas, ettei se jää mihinkään kiinni. Aikaisemmin mulla jäi tonne tyyliin näytön reunaa hiiri kiinni ennen kuin mulla oli tää. Niin se oli tosi ärsyttävä, sen takia mä ostin ton bungeen. Maksaa joku parikymppiä ja pahintainen. Sitten Corsairin näppäimistö. Eli Corsair K70 RGB. Tähän itse asiassa sais kaikki eri väriksi vaikka jos haluaisi, mutta mulla on nyt tällä hetkellä kokonaan punaiset nää, niin ne nyt on ihan siisti mun mielestä. Vähän pölyset, ei mitään. Seuraavaksi mun headsetti, itse asiassa tää on mun ykkös headsetti. Eli Astro A40. Erittäin hyvä. Oon tykännyt, mulla on niinku kahdet tällaiset ja sen takia mulla oli pakko ostaa toista, koska nää on niin helvetin hyvät. Erillinen mikki, sen saa tosta irti jos haluu. Mut ei siitä, mennään eteenpäin. Sit tosiaan löytyy se miksämppi tohon Astroihin vielä tosta. Sitten täällä on mun uusi rakas, itse asiassa vähän paskassa tällä hetkellä. Mut elikkä iPad Air 2, tosi kiva laite. Oon tykännyt kyllä erittäin paljon. Et suosittelen kyllä, jos on vähän ylimääräistä, niin ostakaa. Laitan sitä takas tohon. Sitten tosiaan mulla on kaksi näyttöä. Täältä löytyy päältä Logitechin 720 webkamera. Tuolla mä kuvailen aina itteeni, kun mä teen noita videoita. Yömäs. Eli tosi hyvä vehje. Satasen pitää maksaa. Et kallis on, mutta on myös erittäin hyvä vehje. Sitten katsotaan mun kaiuttimet vaikka tosta. Eli Audio Pro. Olikohan tää joku Living V2. Parisataa maksoin. Oikein hinta melkein 4 hunttia. Sain tosi hyvän alennuksella. Eli itse asiassa tossa se lukee tuolla. Audio Pro Living LV2. Tosi hyvät, on tykännyt tosi paljon. Sitten tosiaan tulee tällainen kaukosäädin vielä mukana tossa, että pystyisit säätää mastervolumeja YMS. Tosi kivat on noin kaiuttimet. Sitten mun löytyy puhelin. Tääkin on aika uusi, pari kuukautta vanha. Tosiaan tää Huawei P9 on tykännyt tosi paljon. On ollut hintansa väärin kyllä. Kaksi kameraa löytyy ja tosi kiva vehe. Semmosta, sit katsotaan mitä muuta. Tässä on tää mua Koreisingin pelituoli. Gigantista ostettu viime vuoden puolella. Kallis se on, mutta on se kyllä hyvä kans. Tuo on tykännyt tosi paljon. Sit katsotaan, sit meillä on tosiaan täällä HyperX. Tää on nyt HyperX Cloud 2. Nää on mun kakkosheadsetit, et välillä käytän näitä ja joskus en jaksa käyttää pitkiin aikoihin, mutta on nää ihan niinku semihyvät. Mut kyllä mä suosittelen Astroa enemmän kuin näitä. Sit löytyy JBL. Tää on nyt se Flippi 3. Tää on tosi kätevä. Tän saa vaikka ranteeseen tohon kivasti sitten. Mulla on niin iso ranne, ettei se mä... No ei, mut tälleen tosi kätevä, että tän saa vaikka rantsuve messi jos haluu. Ja tästä lähti erittäin hyvä ääni. Sit seuraavaksi sit siinä mun
pääpleikkaahan tällä hetkellä. Se on nimenomaan aika ruman värinen, mutta mä tykkään, se on just mun käteen hyvä, kun se on mun omat hiet siinä ja kaikki, niin se on erittäin hyvä. Sitten on tällainen G-mini lisävirtalaturi, että 5200 mAh. Kyllä tää pari kertaa saa ladattua, se on itse asiassa kaksi USB-paikkaakin ja se on ihan hyvä vehen. Ja sitten tosiaan täällä löytyy mä toinen kaiutin ja sitten mun pleikkari on täällä jemmassa. Niin siinä on käytännössä toi mun ykkössetuppi, paitsi sitten vielä on itse asiassa tää mikki tässä vielä, että Blue Yeti ja sitten löytyy popfilteri ja sitten on tällainen, tilasin Tuomanilta eli Saksasta, tällaiseen armstandin vielä, saa kivasti tonne reunaan. Ei mitään, lähdetään seuraavaksi vaikka tähän olkkariin. Siellä löytyy meidän sohvaa. Tää on aika hieno, kolme hengeistettävä. Tässä mä aina chillailen ja katson leffaa, Netflix and chill. Oi, en mä oikeesti katso Netflixiä melkein. Mut ihan kiva sohva. Vois olla ehkä vähän, en mä tiedä. Tää on kiva sohva. Kyllä mä oon tykännyt. Se on vaan toi valkoinen väri on vähän huono, kun siihen tartuu kaikki paska. Mut muuten on tykännyt tosi paljon. Mites sitten? Sitten löytyy tällaista pöytää Ikeasta tietenkin. Ei mitään sen ihmeellisempää. Katsotaan vaikka telkkarit tästä jää. Eli 48 tuumainen Sony. Se ajaa tarpeen, siis mä en nyt oikeesti hirveesti katso telkkaria, niin mä en tarvi parempaa. Ehkä seuraavaksi ostaa joku 55 tuumaisen 4K näytön, mutta tällä hetkellä mä vielä tarvi. Tää ei ole 4K. Mut se on Smart TV, siinä on Netflix, siinä on YouTube, siinä on kaikki mitä käytännössä tarviin. Ja sitten on Sony soundbar. Tääkin maksaa joku pari hunttia. Ihan semmi hyvää äänenlaatu saa. Ja sit itse asiassa täällä on subi. Nurkasta löytyy subi vielä. Se on langattomasti toimii tonkaan sitten. Ja elikkä sieltä löytyy Sonyn subwooferi. Ja sit itse asiassa kuvataan täältä vielä. Löytyy toinen pleikkarikin vielä. Totta kai. Toinen pleikka on pakko olla joka miehellä. Koska miksei. Koska mä voin. Ei mutta siinä on käytännössä toi mun niinku telkkasetuppi. Et siinä oli digiboksia ja jotain muutakin, Pleikka 3 näytti olevan siellä vielä, mutta Pleikka 3 oikeastaan pelaa, ei ole aikaa tällä hetkellä oikeastaan ollenkaan. Lähdetään vielä katsoa tosta meidän parveke. Ehkä tän näköinen. Täällä on löytyy vähän kalustetta. Lasitettu partsia tälleen. Ihan kiva, ei mitään sen ihmeellisempää. No niin, nyt olet tähän melkein kaiken meidän kämpästä. Mutta vielä olisi yksi huone kattomatta, eli meidän makuuhuone. Eli täällä oikeasti sitä aika tapahtuu. Täällä nukutaan siis, anteeksi. Eli tää nyt on tällainen pieni kiva makkari. Kiva toi narisen tuo ovi. Mutta täältä löytyy toi tuoletin tuolta. Sitäkään ei olla nyt käytetty oikeastaan. Mutta siinä on meidän sänky. Sitten siinä on Jonnan läppäri. Se katsoo tästä aina Netflix-iltaisin. Se on ihan siisti. Se on ihan siisti vielä. Sitten täältä löytyy LG 32 tuumainen telkkari, ei oo mikään Smart TV, niin tuolla katsotaan välillä jotain leffa, mutta se on niinku tällainen koriste käytännössä, että ei sen, se ei mikään niinku, se on nyt on vaan, se nyt on vaan. Ja sitten tässä on tosiaan mun JBL Bluetooth-kuulokkeet, täällä mä kuuntelen sängyssä yleensä tosi paljon musiikkia ja hyvät vehkeet, 100 pintaa maksaa, että ei oo pahinta sitten mun mielestä on niinku tosi hyvä äänenlaatu niinku 100 kuulokkeeksi, että tykkään tosi paljon. Sitten täällä on tosiaan mun vaatteet löytyy näistä ja sitten vaatteet on vähän niin kaikkialla ja tällaista. Käytännössä itse voitais nopeasti vielä näyttää tää meidän vaatehylly tästä. Tuo täytyy kengät alhaalta. Siellä on tosi paljon Nikea, me tykätään Jonnan kanaikeista tosi paljon, niin niitä on tullut ostettua ehkä vähän liikaakin. Sitten löytyy takkikin. Sitten vastin eilen tällaisen. Ostin itselleni synttärilahjaksi tällaisen. Yli siistävän huppari ikinä. Eli jokerit huppari, ai että mä tykkään. Toivottavasti te ette dislike tästä videosta tämän takia, koska mä oon jokerit fani. Mulla on itse asiassa jokerilätsäkin myöskin, niin kuin te näette varmaan. Niin Ja kaulahuivikin ostin näille. Tällaista kivaa löytyy. Ja sitten täällä on mun lippikset kaikki rivissä. Siis mulla on nyt joku 7 eri lätsää koska mä tykkään lippistä pitää nykyään aika paljon. Mutta ei tässä mitään, hei. Kiitos tosi paljon, jos katsotte videon alusta loppuun. Ja kiitos oikeesti, 2500 tilaa YouTubessa on ihan sika paljon. Mä oon tosi kiitollinen teille kaikille. Ja tosiaan mulla oli tänään synttäri, että jättäkää vaikka onnitteluviestiä, jos siltä tuntuu. Kiitos tosi paljon. Me nähdään taas, se on moro. Welcome to my house. It's my house.